Tällaista viestiä kutsutaan ammattitermein malinformaatioksi, eli vahingoittavaksi tiedoksi. Suomeksi sanottuna vaikkapa juoruksi. Malinformaation uhreiksi päätyy silloin tällöin myös esimerkiksi poliitikot. Vuonna 2017 Ranskan silloisen presidenttiehdokkaan Emmanuel Macronin kampanjatiimi joutui laajan tietovuodon ja hakkeroinnin kohteeksi just ennen vaaleja. Nettiin ladattiin kaikkien saataville Macronin kampanjatiimin henkilökohtaisia sähköposteja ja kampanjan rahoitustietoja. Vaikka nämä tiedot olivat ihan oikeita, ajoitus oli sellainen, että tiedoilla ilmiselvästi pyrittiin aiheuttamaan haittaa presidenttiehdokkaalle. Mutta mitä väliä tällä on? Maailmassa liikkuu hyvin paljon virheellisiä ja valheellisia väitteitä, jotka ammattilaiset on jaotelleet kolmeen kategoriaan. Misinformaatio eli virheellinen informaatio, disinformaatio eli vääristelty informaatio ja malinformaatio eli vahingoittava tieto. Yksinkertaistettuna näitä voidaan kutsua vaikka virheeksi, valheeksi ja juoruksi. Miksi mä näistä puhun? Siksi, että sä ansaitset totuuden. Virheet, valheet ja juorut voi vahingoittaa meitä kaikkia. Sen sijaan oikeasta tiedosta on meille hyötyä. Osataan äänestää vaaleissa järkevästi, tehdä terveyttämme hyödyttäviä päätöksiä ja vaikkapa menestyä koulussa ja työelämässä paremmin. Mä kerroin alussa tietovuodon kohteeksi joutuneesta presidenttiehdokkaasta Emmanuel Macronista. Kun aitoja sähköposteja vuodettiin nettiin, kyse oli siis malinformaatiosta, vahingoittavasta tiedosta. Malinformaatio on paikkansa pitävää tietoa, jonka levittämisellä pyritään mustamaalaamaan tai aiheuttamaan muuta haittaa jollekin. Malinformaatiota on esimerkiksi kaverista tai opettajasta nolaustarkoituksessa levitetyt kuvat ja videot. Miten se voi erottaa asiallisesta kritiikistä tai ihan vain tavallisesta uutisoinnista? Tarkoitusperällä. Jos tietoa levitetään tarkoituksena mustamaalata tai nolata kohde, kyse on malinformaatiosta. Silloin kun nettiin vuodettiin Macronin kampanjatiimin ihan aitoja sähköposteja, niin sosiaalisessa mediassa niitä sotkettiin epäaitoihin, tekastuihin dokumentteihin, jotta Macronin maine saataisiin luottua. Tämä oli klassinen esimerkki disinformaatiosta, eli tarkoituksella vääristellystä informaatiosta. Disinformaatiota oli myös esimerkiksi se, kun koronapandemian aikana Britannian silloisesta pääministeristä Boris Johnsonista levitettiin vuosia vanhaa tanssivideota, jonka väitettiin olevan tuore. Disinformaatiota on myös esimerkiksi sitkeästi kiertävät valheelliset väitteet, joiden mukaan rokotteissa oleva alumiini aiheuttaisi autismia. Disinformaatio voi saada aikaan epätietoisuuden ja sekaannuksen lisäksi myös esimerkiksi väkivaltaa. Entäpä sitten misinformaatio eli virhe? Toisin kuin disinformaatio, misinformaatio voi myös olla vahinko, eikä se aina ole haitallista. Välillä mulle esimerkiksi käy niin, että mä vaan luulen jostain syystä, että joku asia on totta. Jos joku vaikka kertoo vitsin, enkä mä tajua, että se oli vitsi, ja levitän sitä sitten faktana eteenpäin, niin kyse on misinformaatiosta. Tai jos sanomalehtiartikkeliin tulee virhe, kun toimittaja ei ole tarkistanut asiaa kunnolla, niin kyse on misinformaatiosta. Eurobarometrin mukaan 2/3 EU:n kansalaisista on ilmoittanut törmäävänsä valeuutisiin vähintään kerran viikossa. Yli 80% pitää niitä uhkana sekä omalle maalleen että demokratialle yleensä. Kun me tiedetään, millaisia virheitä, valheita ja juoruja verkossa voi levitä, meidän on helpompi tunnistaa ne ja olla menemättä itse lankaan. Huijausten tunnistamisessa auttavat myös 3 tärkeää kysymystä. Kuka väitteen on esittänyt, mitä todistusaineistoa sen tueksi on esitetty ja mitä muut lähteet sanoo asiasta. Virheet, valheet ja juorut ei auta rakentamaan parempaa maailmaa, mutta oikea tieto auttaa. Muista siis pysähtyä, harkita ja tarkistaa.